Totuus on, että Suomessa olemme huomattavan paljon kilpailijoita hitaampia. Kauheaa kakofoniaa, mutta tulosta ei synny. Jenkeissä asunut ystäväni Timo sanoi, Suomessa ei ole kiire, aina on vuosia aikaa. Unohdamme strategiat, emme implementoi niitä riittävän nopeasti tai ollenkaan, ja emme päivitä strategiaa riittävän ketterästi. Myrskyssä tuo ei menettele. Keskeiset lääkkeet. Ymmärrä strategian juju, millä kasvatat kilpailuetua. Kiteytä ja kuvita se yhdelle sivulle. Luo robusti toteutus. Päivitä pakettia riittävän usein, vaikka kvartaaleittain. Työvoimapula tarkoittaa, että nykyihmiset pitää saada käyttämään teknologiaa hurjan paljon tehokkaammin. Tekoäly on keskeinen työkalu nopeuden aikaansaamiseksi. Hanki tämä osaaminen. Ugh, olen puhunut.